Mulla oli jopa aika paska fiilis tuossa vähän aikaa sitten. Ja se, no koko lähtöepisodi nyt oli ihan vitu sekava. Tai silleen, kun itketti vaan ja sitten tuntui siltä, että mitä helvettiä mä ajattelin silloin syksyllä, kun mä hain tätä vaihtopaikkaa. Me ollaan lähes bailaa, niin mä valmistaudun nyt siihen. Ja kuuntele vähän Wavesia. Mä vaan halusin näyttää jotain aika nättiä, eli mä uksensin eilen mun roskikseen. Mä oon Henry Kosonen. Ja mä oon naisten vaatteessa. Vähän suihkuverhoa tohon, ettei roisku joku paikkaa. Mä oon tämmönen siisti kaveri. Tää vyö vähän häiritsee mua. Mä laitan sen tohon. Huomenna on hirveä darra, mutta kainalo tuoksuu tosi hyvältä. Ulkona sataa näköjään räntää, mutta se ei haittaa mua yhtään, koska tänään Olli tulee. Ja tässä ei ole enää kuin joku 4 tuntia, niin se on täällä. Tai vähän yli. Mut silti 4 tuntia, ja mä oon odottanut 3 viikkoa. Mä en kestä enää.
Viikonlopun ohjelmassa olisi kuvata tähän valokuvauskilpailuun mun osallistumistyöt. Eli mä ajattelin tehdä tällaisen performanssin, jossa mä otan itsestäni todella kiusallisia ja yksinäisiä turistikuvia pitkin Tartoa, patsaiden ja rakennusten edessä. No mistäkään mä löytäisin sellaisen teepaidan, missä lukee I love Estonia tai I love Tartu. Tänään kävin toista kertaa kuvaamassa tätä valokuvauksen harjoitusta tehtävää, jossa siis osallistumistani tähän valokuvauskilpailuun kävin kuvaamassa toista kertaa. Henkka oli videoimassa sitä. Ja äsken mä katsoin ne videot läpi ja ei se toimi performanssina. Ja en mä tiedä, toimiiko se valokuvinakaan. Nice! Best thing! Countryside girls! Hello! Terttu! Mistä oli kysymys? Nyt on toista kertaa mun ensimmäinen ilta Tartossa, koska mä kävin Helsingissä välissä. Ja olin siellä viikon verran ja ehdin tottua jo siihen, että mä oon taas kotona. Niin että nyt on aika omituinen fiilis, kun on yksin täällä kylmässä huoneessa ja Tartossa ei ole yhtään lunta. Vähän sataa lunta.
1.14 promille. Muita vieraita, mutta Olli. Ei. Paljon onnea Markolle ja Margittille. Ja Margittille sinne Oulu kantti, että ovat nyt. Kun pyörtys hiljen metsä takaisin. Li hakas kuuntelta Ronima. Mikä toi omituinen pieni lihava mies? Mä en tiedä. Joka puolelle. Sinne sun tänne. Tampereelle, Helsinkiin, Tartu. Niin ikinä. Missään ei ole määränpäätä, koska määränpää on tässä hetkessä, missä elämme. Nyt mä lähden kotiin.